Että kaikki, mä oon Pakpa ja jälleen jatkuis vähän Gentleman. Me jätin viimeksi tähän luku 6, niitty paas. Takan loisten lämmitti puiden alla yö. Okay, let's see. Mikä täällä lämmittää ja ketä? Okay, eli nyt me aloitetaan heti näillä kukilla. Kukat, mä en tiedä mihin suuntaan pitää tarkalleen mennä. Mutta eiköhän se jonnekin tänne päin ole. Miksi tossa on toi reunimainen kukka? Se varmaan vie jonnekin kynttilälle, mutta... No, se kynttilä jää nyt sinne, koska... Koska. Tuolla on kynttilä, mitä pääsee sinne? Hetkonen, kun mä näen kynttilän noin selkeästi, niin mä en voi sitä jättää. Mun pitää hakea tuo kynttilä hinnalla millä hyvänsä, koska I want it. No niin, täydellistä. Mä hyppään tästä alas. Ai mä oon se pää. Mä oon silleen, missä mä oon, että mä en näe itteeni enää. Tuolla on meidän seuraava kynttilä. Jossa on oikein tommonen ansa. Nimittäin se on kynttilä. Se menee tommosista kukista ohi. Ja kaikki te tiedätte, mitä tapahtuu, kun noi kukat saa valoa. No, ne räpähtää isommiksi, joten this not good, jaa. Älä please kasvata niitä kukkia yhtään enempää. On noin pieniä kukkia. This not nice. Siellä on lisää kukkia. Ja mihin mun pitäisi niinku päästä täältä. Tänne näin, kun se toinen kukka tulee ja tappaa mut. Täällä on meidän epävirallinen checkpoint. Sitten tästä mennään kenties tänne päin. Avataan näitä beautiful kukkia. Eli tuolla on meidän seuraava candle. Ja mun on pakko sanoa, kun mä pelaan tää peliä, mua tekee mieli niin pelata uudelleen Unravelia. Mua tekee mieli pelata Alice in the Wonderlandin sitä, oliko se nyt kakkosta, koska se on ihana peli. Ja tää jotenkin muistuttaa mua siitä. Tää on aivan kauheeta, kun pelaa tätä, niin tulee vanhat muistot mieleen vanhoista peleistä, mitä on pelannut. Ja silleen, miksei niin voi tulla jatkoa tai jotain vastaan. Tai Bioshock, mä en tiedä miksi Bioshock tulee tästä mieleen, mutta oi niitä aikoja. Hyviä pelejä, hyviä muistoja. Ainut mikä mua vähän miinustuttaa tässä pelissä on se, että tässä ei ole niinku mitään vihollisia. Mä olisin ehkä kaivannut vähän semmoista Little Nightmares-meininkiä, että olisi niinku vähän jotain semmoista niinku hankaluutta tai tälleen, if you know what I mean, boys and girls. En mä silti mitenkään väitä, että olisi huono peli silleen, nää kukat, ne meinaavat kutistua kesken kaiken. Mun maali on tässä, mutta tuolta olisi vielä jatkunut reitti. Ei kun jää, mennään sitä reittiä pitkin. Määränpää lähenee. The little candle at last reaches the light. No joo, ainakin kynttilä on nyt ikin onnellinen. Nää kukat johdattaa ketään polkuseen. Ahaa, suurempi koe. This not good. Ja mitä nyt ymmärrän tosta Google-kääntäjä Suomesta, niin siellä on jotain hyvin crazy base. Mä sain kaikki, jee! Kykyä pieniä kynttilään näyttävät tunnustettava. Varmaan, että hänen kykynsä ovat niin hyvät, että ne pitää tunnustaa. Okay, tää majakka on vähän niinku vanha temppeli näemmä. Luku 7. Vähemmän kutsuva tervetullutta. Kiviä piti työntää pientä kynttilään. Okay, eli me työnnetään kiviä vai kivet työntää meitä? Tää näyttää aika kolkolta tää majakka. Ootteko samaa mieltä? Mä oon ainakin sitä mieltä. Todella kolkon näköinen place. Lighthouse, he asks. Lighthouse, answer me. How can I burn like you? Sä et voi olla yhtä korkea. Se ei vaan ole mahdollista, my Fredo. No, se on majakka, se ei elä. Sun pitää mennä sinne ylös ja kysyä sitten. Kyllä vain, me kiivetään sinne huipulle, se on meidän määränpää. Just as bright and brilliant. Muku, et sä siltikään kiillä yhtä loisteliaasti, koska sä oot kynttilä. Okay, eli täällä alkaa meidän kuolemamme niin sanotusti. If I can say this is not good, yeah. Kiitos ruutu, I love you. Eli, nää kivet tekee tällaisen. Mä epäilen, että ne ei välttämättä tapa mua. En mä sitä riskiä halua kuitenkaan kokeilla. Mut sitten kun mä pääsen taas checkpointille, niin mä unohdin melkein taas kokeilla sitä, että mitä tapahtuu, jos mä poltatan itteni kokonaan loppuun. Onks täällä? Ei, täällä ei oo checkpoint. Siis täällä ei oo turvaa. Game. Ei kun jaa.
Täällä on turva. Mä ajattelin, että miten tää on mahdollista päästä, mutta näin se on mahdollista päästä. This is not safe place. Hetkonen, eikö tää ole vähän omituinen? Tästä pääsee menemään näin. Okei, okay. Ja tässä on checkpoint. Kokeillaan, mitä tapahtuu, jos mä sulatan itseni kokonaan. What gonna happen? Kattokaa, miten kestävä mä oon. Mä sulan tosi hitaasti, mulla on vaikka kuinka paljon sulatettavaa. Okei, okay. Aha. Aha, mä niin sanotusti tapatin itteni. Eli noin käy, kun me sulatetaan itsemme kokonaan. Raakaa. Ja täällä on liikkuvia tällaisia juttuja jälleen kerran. Se liikkuu siihen ja mä en näe oikein mitään. Mä melkein tipahdan. Jos mä tipahdan tonne, niin se murskaamus tulee littää kuin lätty. Tosi valkoinen lätty tässä tapauksessa, koska tää on kynttilähouku. Tää menee nopeaa. Noin, no toistaiseksi tää on ihan helppoa mun mielestä. Se ei oikein mitään vaikeaa. Tääkään ei oo mikään, tää on vaikea itseasiassa. En mä tiedä miksi se oli vaikea, mutta se oli vähän haastava. Tämä ei oo kiva, kun ne liikkuu ja tää kynttilä liikkuu mukana. Onks tuolla joku salari? Tuo näyttäis olevan joku salari. What is in here? Onks täällä kynttilä? Kyllä vain. Ah, mä sain kaikki kynttilät. Ei tää mennä sitä, että maali häämöttää aika pitkälti. Höplä. Liikkuuks tääkin? Joo, tääkin liikkuu. I don't like it. Ja maali! Hip hip hurray! Ja meidän matkamme lähestyy entistä enemmän. Mikäs tämä meidän seuraava lauseemme on? Selkänsä innostustaan. Okei, hänellä on selässä innostusta. Majakka näytti kylmää ja vaarallista. No, pakko myöntää, siellä on aika kylmä valaistus. Eli me ollaan nyt, jos mä näen oikein, tai ainakin mun silmissä on semmoinen olo, että jostain syystä tää koko... Ei kun jaa, toi pyörii, siksi mä näin, että tää liikkuu, tää helahoito, mutta ei. Ei täällä ole tällaisia edestakas pumppaavia kiviä. Ja täällä on sinänsä... En mä ehkä uskalla mennä tohon. Mä en olisi ehtinyt juosta, jos mä olisin mennyt tohon. Nää on kyllä todella kauniin näköisiä. Kaunis sisustus tässä majakassa. Ja tiedättekö, mikä on vielä kauniimpaa? Musta tulee pian littää kuin lätty. This is not good, jaa. Mä haluan pois täältä. I don't like it. Oliks täällä mitään litistävää? Mä en luota enää mihinkään. Kaikki seinät ahdistavat, koska niissä voi olla litistäviä asioita! Oh my! Mä melkein litistäydyin äsken. No. I gonna die. Hissi! Hussu! Mä inhoan tätä hissiä. Se melkein tapatti mut. Mä en oo hakemassa sitä kynttilää tuolta ylhäältä, vaikka maksettais. Ei. Eikö täällä on checkpoint. Kyllä mä voin itseasiassa yrittää hakea sen, koska täällä ei mua seivaava asia. Mutta oh my, toi kohta oli vaikee. No niin, mä pääsin sinne. Hip hip hurray! Minun pitää sitten päästä seuraavan kyytiin ja varoitte mä tipahdan. Sitten mun pitää päästä tonne. Oh, no niin, kynttilä on päällä. Päästä mut eteenpäin. Ja sitten mennään turvallisesti takaisin hissille. No niin, ja matka jatkuu. Mä sain sen kynttilän sittenkin ihmeen kaupalla. Ei se sinänsä mikään vaikee ollut. Oh no. This not nice. I don't like this place very much, zupitsu. Oh, this not good, jaa. Nouse ylös, I'm out here. I don't like this place. Oh no, kattokaa tätä paikkaa. Mä en oo kovin tää paikan niinku funny. Ja mun pitää oikeesti mennä siihen suuntaan, missä mä olin äsken. Huppapaa, melkein tipahdin. Okei, mä menen litistäytymään. Hissi! I don't like this! Ihanaa, maali on siellä. I'm out here. Majakka, please. Miksi majakka hylkii mua näin paljon? Luulisitte majakka ois silleen avosyylin ottamaan sut vastaan, että tänne näin pikku kynttilät. En mä kyllä tee miksi, mutta mulle jäi jonnekin kynttilää ja mulla ei oo kyllä yhtään ikävästä kynttilää. Hän poltti välillä kylmän pilariin. Eli... Onks täällä jotain tulisia pilareitakin nytte? Tää ei oo yhtään mukavaa, täällä on yhtäkkiä liekinheittimiä taas. Koska te muistatte sen yhden jakson, missä oli liekinheittimiä. Missä mä oon? Ai mä oon tässä, mä...
Ai siis, what is this? Tää on jotain tosi outoa. Mun pitää niinku näkymätöntä lattiaa. Okei, tää on taianomainen majakka. Eli toisin sanoen, täällä on taikalattiaa. Ihan cool. If I can say. Mutta samalla tavalla vähän omitusta, että mitäs nykyteknologiaa tämä on. Täällä kuuluu kivaa tästä pienon plimplutusta, joo, mutta tää on semi keskittymistarkkaa touhua. Tässä on vaikea puhua samalla, kun pitää koko ajan ajatella, mutta tää on jo cool lattia. Joku miettii, että niinku kelakkaa lattia, joka ilmestyy, kun te valotatte. Joo, melkein äsken tipahdin, koska mä unohdin valottaa. No, ja tää tulee lisää lattia. Mä kyllä haen ton. Mulla puuttuu noin paljon kynttilöitä. This not good, ja. Kattokaa, miten pieni mä oon. I'm out here. Maali, here I come. Mä kutistun oikein toden teolla. Toi vaatii paljon itua kynttilästä ja mulla puuttuu 2 kynttilää. Vaikeus haitannut häntä, ei tarvitse huolehtia. Ai, kuka sanoi, ettei se haitannut mua? Eli me aloitetaan tästä kivasta hissistä ja me ollaan oikeesti korkeammalla ja korkeammalla. Mua omalla tavallaan tekisi me hypätä täältä alas, koska me ollaan niinku koko ajan korkeammalla ja korkeammalla. Ah, mä tipahdin! En mä kirjaimellisesti meinannu! Täällä on meille portaat. Oh, portaat tosiaan. Ja täällä on checkpoint. No niin. Ja sitten, oi, siinä meni muutama sarkekynttilää. Ja sitten, voitko tipahtaa alas? Mä en voi loputtomiin poltella tätä itselleni. Thank you. Ja sitten me mennään tänne näin. Ja sitten mulla ei mitään hajua, mihin me tästä mennään. Eihän tää nyt mikään umpikuja, ai kun jaa tuolla. Täällä näin on meidän määränpäämme kauhea. Kauhistuttava. Ja mun pitää tästä tiputtautua. Oh my. This is not cool. Tää on omalla tavallaan semi-ahdista. Hei, kattokaa, tuolla on joku tommonen luola, missä on jotain kristalleja. Eiks tää ollutkaan majakka? Tää on joku kristalliluola sen sijaan kuin majakka. Ihan cool idea. Mut joo, täällä me juostaan tässä tunneli. Nyt me saatiin demo. Täällä on niinku peili. The threats and dangers grow, but the little candle shows. Eli kynttilä ei tunne pelkoa. Se katsoo itsensä peilistä. He can see his light now, getting brighter and brighter. What? Oi ei, nyt tästä tulee jotain semmoista, mikä se on, niinku, nyt tulee 2 hahmoa, jolla pelata. Oh no. No. Tää on cool, mutta se tulee todella vaikeaa. Mulla on tavallaan kaksoiskopio tällä hetkellä. Niin kuin mä sanoin, luku 8 varjot meni kanssani. Mulla on tavallaan nytte varjo. Mut siellä se noin näyttää pahoilta varjoilta. Näyttää ihan kuin mun pitäisi ostaa niitä pakoon. No, hän tunsi enemmän kuin majakka. Let's do this! Eli siinä meitsi on. Miten mä tän handlandeeraan? Mun kaverini kävelee. Ah, se menee näin! Eli mä tavallaan. Mä en ymmärrä, mutta mä tavallaan herätän jotenkin itteni jotenkin todella oudosti. What it is, okei? Okay. Okei, okay. Tämä on semisekavaa, eli mä en edes tiedä, miten tätä voi kuvailla, tätä sekavuutta. Noin. Tää on ihan cool. Mun varjo on niinku se, joka näyttää, että missä on niinku mitäkin. Sitten mun pitäisi saada toi 1 kynttilä tuolta, miten mä saan hetkoin siellä tuo jotain hirviöitä. Mä aloin toi yhden kynttilän tuolta ylhäältä, joten let's do it. Etkon, jos mä otin ton checkpointin, enhän mä saa sitä kynttilää tuolta. Bad idea. Mä saan sitä. Mikäs tämä? Ei, nää on niinku mörköjä, joita mun pitää niinku pitää vaan loitolla. Eli nämä möröt ei voi sietää mun valoani, mut ne voi sietää kaikkea muuta!
Missä se tie menee? Mä en oikein niinku näe sitä tietä. Pam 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 ja voilà. Sitten mä hyppään tästä näin ja näin ja näin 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 näin. Ja totean, että toi merimökkä on mun niskassa. Oh no! Mä en oikein hahmottanut sitä. Ja nyt sitten täällä mun pitäisi niinku luottaa tähän, että tää on täällä. Mä näkkiä maalin. I don't like this place. Very much. No, näyttää pelottavilta noi kynttilähirviöt. Mutta varjot kuului valoa. Otan lisää näitä varjoja. I don't like them. No tänne tuli hirviöitä tänne peliin. Perfecto! Me kaivattiin hirviöitä. Mä sain hirviöitä. Mikä voikaan olla täydellisempää? Hetkonen. Täällä on ansoja. Mä en tiedä, pitäisikö mun niinku... Oh my, tää on sekavan näköistä. Mä en tiedä, pitäisikö mun tota... What? Why is that? Vaikuttaisi olevan jotenkin myrkyllistä. En mä tiedä, ei voi tapahtunut sittenkään mitään. No, tämä on todella sekavaa. Ei mun pitää mennä näin. Sitten mun pitää mennä näin. No sytytään ton ja tipahdan alas. Riperino. Okei, mun checkpoint on täällä. Täällä on jotain piikkejä. Okei. How I gonna do this? Pystyis mä käveleen tää? Ei, mä en pysty käveleen siihen. Hetkonen! Mä pystyn varmaan käveleen siihen, jos mä tota... Jos mä sytytän mun kynttilän, niin nehän katoo kaikella järjellä. Okei, ne katoaa. Huu. Ai. Se oli kyllä hyvä yritys, mutta bepaan se silti osui. Eli nyt meidän pitää polttaa itseämme vähän. Okei, kattokaa tota placea tuolla. Ei täällä näin, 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 näin ja näin. No eihän tää mitenkään vaikeaa ole. Tää on ihan easy peasy. Easy peasy lemon cheesy. No ja sitten tästä ei, mä tipahdin. Tämä on mutkikasta, kattokaa noita kummitusten määrää, oh my. Niitä on muutama, ei siis edes vitsillä. Ai, mä tapatin itteni just tossa, kattokaa missä maali oli. Come on, mä oon 2 yritystä enää. Oh no. No niin, ja mä oon taas täällä. Let's do this. Let's do this. Tämä on semisekoittavaa. Please tiputtaudu alas. Mä en halua hakea enää mitään. Mä haluan pois täältä. Ei nytkö tää meinaa sitä, että vaarallisella tiellä vauhdissa. Että on taas tätä, että mun pitää juosta näiden mörrimöykkyjen kanssa. I don't like this. Mun pitää juosta niiden kanssa. Ja täällä on portaita kaiken lisäksi. This not good. This not good. Good. No onneksi täällä on välillä näitä kynttilöitä, joita voi sytyttää. Ne vähän huojentaa ajatuksia. Oi. Tää ei kyllä huojena ajatuksia niinkään. Tää huojentaa vaan sitä, että tämä on ahdistavaa. Ei nyt! Tästä tulee todella monimutkikasta. Mun pitää katsoa niinku... Mun pitää nyt katsoa joka suuntaan. Oh my. This not nice. If I can say. Huh. Tää vaatii todella paljon työskentelyä. Paliikus! Sä et voi polttaa itses loputtomiin. Mikäs tämä on? Täällä on jotain esteitä. No näin, me päästään esteiden ohi. Ja sitten mä en ota tuo kynttilää. Mä en ota enää yhtäkään kynttilää. Mun pitää päästä tonne... näkymättömät portaat. Kudi. Pystyis mä hyppäämään tästä läpi? No en pysty tietenkään. Mun pitää mennä näin. Ja sitten tästä me hypätään näin. Ja kattokaa miten pätkä mä oon. Mä oikein kunnon pätkä. Ai mautta hier. Pieni kynttilä juoksi kuin hullu. Mä oon juossut mun mielestä kuin hullu jo viime kerroillakin. Mutta let's do this. Juostaan kuin crazy basit. Okei. Mä en tiennyt, että se alkoi vielä. Mä olin aivan ajatuksissani äsken. No, täällä juostaan kuin hullut. Ja mun pitää, samalla kun noi tulee mun perässä, mun pitää poikkelehtia täällä. Not cool. Tai ketä mä jätän huijata? Kyllä tää on cool. Tää on aavistuksen liian sekavaa metsin ajatuksille. Ai, karampa, missä kohtaa se muka oli?
Noin, siinä kohtaa se oli. Se oli todella sekavasti. Ei, älä vaan tipahda. Tää on sekavaa, kun tässä on näitä molempia. Mä en tiedä kumpaa mä käytän. Mä käytän näitä, koska nää on paljon luotettavampia. Älä blokkaa mua! I'm out here. Toi oli vaikea, nyt tiputtaa mut alas, raakalaispeli sentään. Ja sitten hän löytää salaisuusvarjossa onnettomuuden. Mitä onnettomuutta täällä tapahtuu? Ei, hetkonen. Aha, nyt mä pelaan tällä majakalla. Oh, eli mä pystyn... Mä en edes ymmärrä, mitä pystyn tekemään. Eli noissa pitää vaan peittää valo, niin se menee eri suuntiin. What? Mä en edes ollut sen alla, come on! Mä en sytytä enää yhtäkään kynttilää tällä typeryksellä. Jos me saatais tää vaikka liikutettua näin, cool. Todella en oo menossa, koska mä kuitenkin taas kuolen ja mä jaksan koko ajan kuolla tää typerän kynttilän takia. Ja nyt meidän pitää sitten... mun pitää hyppiä. Mä ajattelin, että mitä ihmettä... No, se probleema on ratkaistu niin sanotusti. No mitenkäs tää on mahdollista? Mun pitää jotenkin heijastaa itteni nähtävästi vielä tonne toisellekin suunnalle. Mitä mä muka saan valoni tonne asti mitenkään? Au! Ois pitänyt muistaa, että siellä on toi tyhmä palikka. Voi räkä. Näin sitä kiidetään ja mennään tadaa. Ja sitten operationina olisi just toi sammuttaa. Mut sitten taas mun pitää se semikeskellä, koska jos se on semikeskellä, niin mä en pääse tosta yli. Jos mä pääsen sitä yli, niin se ei oo kudi-kudi-kudi-tingsi-wingsi. Tää on todella sekavaa, että oikeesti tää loppua kohden menee todella vaikeaksi ja sekavaksi. Terveisiä ne hirviökin kaiken lisäksi. Mut sehän on vaan täydellistä. Vihdoinkin jotain niinku haastetta muuta kuin nää puslet. Mikäs tämä? Aha, nyt mun pitää kävellä tällä, niin mä saan liikkumaan tän. Okei, tää on vähän erilaisempi härdelli. Mä syytän sen näin ja sitten mennään näin eteenpäin. Mä en pääse tosta kohtaa, joten mun pitää varmaan jättää tähän tällainen rako itselleni. Niin kuin näin. Okei, eli näin sitä mennään. Oh, miksi se menee noin? Oh my, se yritti tiputtaa mun äsken alas. Törkeää. No ja täällä on, ei, täällä on taas näitä hirviöitä. Miksi nää hirviöt on mun kimpus? Hei, mä oon näin kirkas valo, sä et voi olla mun kimpus. Mä sokasin sun simmut. Mä en oikein ole varma, se menee mun mielestä aika alas, mut se ei niinku vaan tahdo osua siihen valoon. Eiku nyt se osuu siihen valoon. Go away, I don't need you again. Mä tein jotain, mikä auttoi mua jo tarpeeksi. Mä en tarvitse sinun apuasi enää. No niin, ollaan kavereita. Sä autoit mua just joten. Onks täällä sit joku? Aha, täällä on joku Aidian poikainen, niin sanotusti. Liiku, liiku, liiku. Tää on niinku piiri, pieni pyöri. Lapset siinä hyöri. Hirviä kynttiä, että sanoo soo, meitsi huutaa ho, koska mä saan sen aivan pian liikkumaan. Pitää vielä kerran liikauttaa ja sitten that's it. Noni, täydellistä. I'm outta here, pois kynttilät ilkeät. Menkää pois. Tai mä menen oikeastaan pois. I'm outta here, missä me nyt ollaan? Päästinkö me majakkaan? Okei, päästinkö me nyt? Ei, me ei vieläkään olla siellä. Me ollaan pian siellä. Kyllä vain, meidän ponnistelut tuotti tulosta. Tää on todella kimaltavaa ja kaunista. What's gonna happen now? Okei. Tää on luku 9, lopussa unelma. Tää kuulostaa vähän siltä, että ensi jaksolla tää peli saa päätöksensä. No, toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa se metinäpylää, jos te tuskanavalla. Muistakaa painaa tilausnappulaa ja nimimerkkiin. Sieltä löytyy 1100 plus pelivideota ja tältä erää se olisi. Moikka! Piri, pieni pyy.